Ainakin se, mitä muistan edellisestä sun Kouvolan ajoista. No joo, toivotaan, että piisaa nyt. Tsemppiä. Kiitos. Joonas Lindroos numerolla 12 ja Pasi Kilpeläinen kartturinaan. Sata vasereri. Yli. Oikein täysnyppy keskeltä kasiin. Vasereri tiukka ylös. Nyppy oikein täys 5. Vasen täys pitkä. Pitkä. 2. Oikein nopea älä. Siis oikein nopea älä. Oikein täys ylös. Jatkuu oikein täys nyppy keskeltä. Vasen täys yli. Oikein täys. 100. Oikein täys. Miinus huomioon jo 2. Nyppy vasen laita. Oikein täys. Nyppy keskeltä jarru. Jarru. SM4-luokan voitto on tänään Joonas Lindroos ja Pasi Kilpeläinen. Nelosella meni tukivarsalta napamustaan ja vanneja. Sitten vielä tässä seiskalla rupesi vaihteet takkua, että jos menin vaihe päälle, niin emme lähteä pois päältä. Mutta täällä ollaan. Vaikeuksien kautta voittoa. Näin välillä.